家下挖布呀，我跟你们。Sekä vappu että poliittiset kotkotukset. No eihän ne pysty ratkaisemaan. Eikä tulevaisuus tule olemaan semmoinen niin kuin enää lupaille. Tulevaisuus on keinoälyn, automaation, tietoteknologian kehityksen, joka on äärimmäisen ääripäihin jakavaa. Ei pystytä tekemään. No ei ole pikkujuttu eikä suurikaan juttu, mitä te ette pysty tekemään. No kyllähän sitä tämmöistä poliittista runonlausuntaa voidaan harjoittaa näin kevään korvalla vappusimassa, mutta kyllä se tuotannon tehostusautomaatio, uusi köyhyys ja yhteiskunnan ääriilmiöt ja ääreistyminen ääripäästä toiseen niin jatkuu ja saa lisää pontta ja polttovoimaa näistä teidän uudistuksista ja muutoksista. Ei tuu mitään hyvää. Hyvää ei ole luvassa, eikä tule olemaan. Olen matkalla ääripäitten yhteiskuntaan. Ei se tapahdu vielä tietenkään, mutta se lähitulevaisa menee homma ihan päin prinkkalaa. Menee täysin rinkkalaan. Täällä ollaan Raahessa. Raahen kylmässä kaupungissa ihmiset on juroja yksinkertaisia ja kylmä ja pakkanen panee tuota turhat puheet ja ajatuksen juoksulta kuriin.